Tervehdys! Meillä on erittäin hieno vieras toimistolla tällä hetkellä. Roope Heinilä, sä oot Smarpi toimitusjohtaja. Te edistätte tällä hetkellä employee advocacy, eli työntekijälähettilyyttä. Se on erittäin mielenkiintoinen kuvio. Teillä on huipputyökalu, mitä mekin käytetään. Ja jutellaan vähän tuosta koko niin kuin skeneestä, että mitä se tarkoittaa ja miten maailma on muuttunut tässä lähivuosien aikaa. Minkälaisia juttuja teidän palvelut mahdollistaa, niin tervetuloa lämpimästi tänne. Mahtavaa, että pääsit paikalle Jenkkilästä asti meitä varten tänne. Niin. Joo, ihan kiva tulla ja tässä alkaa kyllä vähän virkeämmällä fiiliksellä heti. Ei vaan. Lähdetään liikkeelle siitä, että mitä tämä sana työntekijälähettilyys, niin mitä se tarkoittaa? No siis käytännössä se tarkoittaa sitä, että yritys kannustaa omia työntekijöitä toimimaan heidän brändilähettiläinä. Ja se idea periaatteessa lähti siitä, että kenellä henkilöllä on suurin etu yrityksen menestyksessä ja sillä on niin kuin myöskin intressi siinä, että kaikki menee eteenpäin. Ne yritykset on pitkään yrittänyt sanoa ulkopuolisia vaikuttajia toimimaan heidän puolesta puhujina. Ollaan mietitty, että no mitä me saadaan jotkut julkkikset tai muut puhumaan meistä. Mutta ei olla ikinä miettinyt sitä, että okei, että kuka täällä on oikeasti niin kuin lähimpänä meidän brändiä, jolla on oma etu myös siinä mukana, kun brändi nousee. Ja miksei kannusta mieluummin niitä henkilöitä lähteä mukaan. Ja siinähän ihan ensimmäisenä tulee omat työntekijät. Et jos sun työntekijät ei voi olla, jos tuolla sun puolessa puhuu, niin tuskin kukaan muukaan siihen lähtee. Joo, ihan totta. Ja toi on minusta niin kuin mielenkiintoinen ajatus, että aikanaan markkinointi on ollut sitä, että painetaan hirveästi mainontaa rahaa ja pusketaan vähän sellaista push joka suuntaan. Niin nyt mieluumminkin tuotetaan inboundilla imua ja työntekijät, kun vielä jakaa eri matskuja, nurkastaan, niin siellä on ihan käsittämättömät verkostot, mitkä imee sitä liikennettä ja sitä yrityksen viestiä. Joo, juuri näin, että siinä ollaan lähdetty miettimään sitä, että okei, että tuotetaan paljon sisältöä, aletaan miettiä, että miten me saadaan tämä meidän yleisö kiinnostuneeksi tästä aiheesta, mutta sitten ei olla niinkään miettinyt sitä, miten tästä saadaan niin, että se ei ole oikeastaan vaan markkinointia, vaan se on ihan aitoa viestintää, joka tuo lisäarvoa sille, joka sen saa vastaanottaa. Yeah. Ja siinähän tietenkin tämä henkilölle viestintä niin on noussut todella painavaksi. Et jos katsoo Facebookiakin vaikka, niin ne on vähentänyt koko ajan sitä, että kuinka monta ihmistä pystyy tavoittamaan yrityssivulla ja painottanut enemmän ja enemmän kaverilta tulevaa viestiä. Sama trendi on myös ollut Twitterissä, LinkedInissä ja muualla ja alettu miettiä, että okei, että kaikkien näiden sosiaalisten medioiden niiden ydin on kumminkin henkilöltä henkilölle kulkeva viesti. Mutta sitä ei ole niin kuin yritykset onnistunut aiemmin hyödyntää kunnolla. Et siinä kun me perustettiin tämä 2011 helmikuussa ja ajattiin yrityksellä vähän keskustelemaan, mikä sitä työntekijöiden rooli on täällä. Ja siinä oli enemmän se, että joo, meidän työntekijöiden rooli on se, että on hiljaa ja toivottavasti ei puhu meidän yrityksestä ollenkaan, että siinä on kauheat riskit mukana. Mutta jossain vaiheessa alettiin enemmän ymmärtää, että eihän siinä niin kuin ne riskit, ei ole, me ei olla ikinä törmätty, että se niin kuin toteutuisi, että yrityksen työntekijä menisi mitään negatiivista sinne puhumaan tai ainakaan meidän softan kautta. Että enemmänhän sitä mietitään niin kuin yhteistä etua siinä. Ja aletaan miettiä, että no, miksei se työntekijäkin voisi hyötyä siitä, että se kertoo vähän työstään. Kumminkin siellä vietetään se kolmasosa elämästä ainakin siellä työpaikalla, niin onhan se nyt sellainen asia, mistä olisi mukava kertoa, erityisesti jos siellä viihtyy. Niin vähän sellainen, että meidän työntekijät on sosiaalisessa mediassa, me ollaan sosiaalisessa mediassa, miksi me ei toimita yhdessä ja yrittäisi saada parhaat tulokset sitä kautta. Jep. Mä joku aika sitten oli samanlainen videosparrailu meillä Janne Saarikon kanssa ja Janne sanoi, että hän on sitä mieltä, että kukaan ihminen ei halua puhua brändin kanssa. Että hei, terve, olen Coca-Cola, voidaanko jutella. Niin eikö tämä ihan sama juttu, niin onko sä törmännyt, onko se tutkittu, kuinka iso ero sillä vaikuttavuudella on, että yritys viestii jotain versus, että ihmiset viestii? Joo, no siis siitä oli pari vuotta sitten sellainen tutkimus, että se oli 6 kertaa uskottavampi se viesti. Mutta kiinnostavampana myös siitä, että normaalilta työntekijältä tuleva viesti niin on myös uskottavampi kuin toimitusjohtajalta. Ai jaa, okei. Että enemmän uskotaan ja kaikkein eniten uskotaan product-eksperttejä tai sitten no, a person like yourself, eli samanlainen henkilö kuin olet itse. Tuossa tuli itse asiassa toi Trust Barometer 2016 tuossa pari viikkoa sitten ulos, ja siinä on just samaa todettu, että henkilöltä tuleva viesti niin on kaikkein uskottavin tapa viestiä. Ja jos sä mietit sitä niin kuin henkilökohtaisella tavalla, että sun kaveri kertoo sulle jotain tai suostelee tuotetta, tai sitten sä näet bannerimainoksen sille tuotteelle, niin kumpaan sä uskot enemmän, kumpi niistä vaikuttaa sun päätöksentekoon? Joo, se on, ei tarvii niin kuin paljon arvailla. Jos asia on näin, niin miten me saadaan houkuteltua ne ihmiset jakamaan yrityksen matskua? Joo. Yleensä se on varmaan blogeja, videoita, erilaisia sisältöjä.
mitkä auttaa sitä lukijaa jollain tavalla, niin miten me saadaan ne ihmiset sitten jakamaan? Joo, no siis tässähän täytyy ihan aikana lähteä siitä, että työntekijälähtöisyysohjelma pitäisi olla ensisijaisesti työntekijöiden edun mukaista. Joo. Ja toissijaisesti, jos onnistutaan siinä, että se työntekijälähtöisyysohjelma oikeasti auttaa sitä yksilöä, niin silloin se firma, että tulee siinä mukana automaattisesti. Jep. Ja se tarkoittaa sitä, että se motivaatio pitäisi lähteä siitä oman ammattibrändin kasvattamisesta, että kumminkin halutaan aina jonkunlaista vaikutusvaltaa omaan verkostoon, ja halutaan kasvattaa sitä ja halutaan mitata sitä. Jep. Ja toisena sitten siinä on myös se, että mietitään sitä oman verkoston kasvattamista, ja sitten sitä, että miten se työnantaja katsoo sitä asiaa myös. Et siinä on myös sitten joillain yrityksillä mahdollisuus palkita työntekijöitä, mutta palkinto, jos ekana miettii palkinto, niin tulee mieleen, että saisi jonkun fyysisen tuotteen tai tällaista. Mutta itse asiassa palkintona toimii paljon paremmin se huomio, jota saa vaikka omalta työnantajaltaan, se huomio, jota saa verkostoiltaan. Totta. Ja haetaan just sitä, että työntekijälähtöisyyden itse asiassa ihan ydin pitäisi olla se, että miten me auttaa meidän työntekijöitä olemaan parempia siinä, mitä he jo tekevät. Eli jos on myyjä, mitä me auttaa meidän myyjää myymään paremmin. Jos on markkinoija, mitä me auttaa sitä markkinoimaan paremmin. Jos on tuotekehittäjä, miten me auttaa niitä kertomaan siitä ja oppimaan siitä markkinapalautteesta, miten sitä tuotetta voidaan viedä eteenpäin. Jep. Ja tämä on mun mielestä tukee hyvin sitä, että tällä hetkellä on isoja trendejä, henkilöbrändäys, kyllä, social selling, tämän tyyppisiä asioita, mistä paljon puhutaan, niin sehän, eikö se tue tätä ihan suoraan? Se tukee ihan täysin, ja toisena elementtinä, niin yritykset panostaa enemmän ja enemmän omiin työntekijöihin. Ne ymmärtää, että niiden yrityksen arvo tulee siltä oikealta työntekijältä, että yritys ei muun muassa edes luo omaa tuotetta, vaan ne työntekijät siellä takana sen tekee. Juuri näin. Ja juuri jos näin. Yritys pystyy auttamaan omia työntekijöitä olevan menestyneitä siinä, mitä ne tekee, niin yrityksestä tulee automaattisesti menestynyt siinä mukana. Juuri näin. Ja tämä on hyvä niin kuin first step sinne suuntaan, että otetaan ne työntekijät mukaan viestintää, että vaikka se ei kuulu sun day to day, että sä lähdet viestimään yrityksen puolesta, niin miksi sä et auttaisi niitä kumminkin kertomaan siitä, mitä ne tekee, ja sitten myös heitä itseä mittaamaan sitä, miten se viesti vastaanotetaan. Työntekijälähettelyydessä ei missään nimessä ole tarkoitus vaan spämmäillä omaa verkostoa. Eihän kukaan, siitä ei kukaan saa etua. Siitä ei saa työnantaja etua, siitä ei saa se yksilö etu, vaan pitäisi olla laadukas sisältö, joka luo arvoa yritykselle, sille työntekijälle ja kaikkein tärkeimpänä sen työntekijän verkostolle. Ja siinä me halutaan myös auttaa mittaamaan sitä, että helposti katsoo, että okei, että jos mä jaan jotain vaikka LinkedIniin, niin kävikö kukaan niistä henkilöistä mun verkostossa oikeasti lukemassa sitä juttua, jonka mä jaoin. Jep. Ja se tieto pitää saattaa sekä sille yksilölle, työntekijälle, että sille työnantajalle, jotta ne ymmärtää, minkälainen sisältö toimii. Jep. Minusta on niin hauska, että miten olette pelillistänyt tänne, että kun mä vaikka nyt jaan jonkun sisällön, mä näen suoraan, kuinka paljon mä saan klikkejä siihen, kuinka moni tulee sitä mun jaon kautta meidän sivuille sen sisällön perässä. Ja sitten mä saan vielä pisteitä. Ja sitten meillä on erilaisia viikkokisoja, kuukausikisoja, kuka sai niitä pisteitä, niin sillä nousee listojen kärkeen. Yritetään pitää tämä kumminkin hauska. Niin kyllä, juuri. Et eihän tässä niinku tarkoituksenakaan tehdä mitään niinku liian totista, vaikka lopputulos onkin se, että firma vaikka näkyvyys saattaa tuplaantua niin, tämän asiasta. Mutta työntekijän kannalta niin se on tärkeää, että se on hauskaa, se on osallistuvaa, se on sellainen, mihin työntekijät oikeasti näkee itselleen arvoa. Se pelillistäminen tulee just siinä niin, että näkee vähän, että hei, et miten tämä viesti vastautetaan mun verkosto. Pikkukisää päälle. Niin. Ja siis kun meidän oma visiohan on se, että me halutaan auttaa jokaista ammattilaista olemaan vaikuttaja heidän verkostoissaan. Jep. Ja se tapahtuu sitä kautta, että pystytään ekanakin mittaamaan, mikä mun vaikutus on tällä hetkellä ja mitä mä pystyn kasvattamaan sitä. Et jos me mietitään, niin kuin, mitä vaikutus oikeasti on, niin sehän on sun verkoston arvo kerrottuna sillä, että kuinka paljon sä pystyt vaikuttamaan siihen verkostoon. Just näin. Ja jos niitä kahta elementtiä me pystytään parantamaan työntekijälähettelyiden avulla ja se työnantaja pystyy parantamaan sitä, niin siihen kaikki vaan voittaa. Jep, just näin. Siis Ville Tolvanen paljon puhuu henkilöbrändäyksestä. Joo. Ja Ville on paljon sanonut sitä, että esimerkiksi Jenkeissä panostetaan tosi paljon, laitetaan paljon rahaa siihen, että nostetaan henkilöstön, niin kuin ammattilaisten arvoa, nostetaan sitä niitä niin kuin maailman tietoisuuteen, että tämä tietää ja osaa tämän asian näin. Niin se on mun mielestä niinku just tätä, että tää on nyt yksi työkalu siihen, mikä tekee vaan sitä helpommaksi ja saa ihmiset tekemään. Joo, sitä ei oikein tehty skaalautuvasti ennen, että sitä on tehty, että sä on lähetetty vaikka erilaisiin johtajiin konferensseihin, maksettu monta tuhatta euroa niiden lipuista. Ja siinähän sä yrität nostaa niiden brändiä ja saada niitä verkostoitumaan ja tälleen. Mutta miksei jokaiselle työntekijälle voisi tarjoa sitä samaa mahdollisuutta nyt, kun sosiaalinen media periaatteessa mahdollistaa sen, että sen ei tarvitse olla ne pari johtajaa, jotka toimii vaan sen yrityksen edustajille, vaan joka ikinen työntekijä voi olla sen edustaja.
No sano muuta. Ja mä oon miettinyt, niin vaikka meillä mä oon mietitty, että millä tavalla, mikä on niin parhaita keinoja saada ihmisiä oikeasti osallistua ja oikeasti niin jakamaan niitä sisältöjä ja näin, niin mä oon huomattu pari juttua. Ensimmäinen on ollut se, että me annetaan ihmisten osallistua sen sisällön joko suunnitteluun, että ne saa toivoa, että minkälaista matskua halutaan, joo, mikä auttaa oikeasti meidän asiakkaita. Ja sitten toinen on se, että ne on annettu niiden kirjoittaa itse. Ja toivottu, ja mä koko ajan pyydän, että kirjoita. Ja sitten ne tykkää tietenkin jakaa niitä, mitä itse kirjoittaa matskuja. Ja näin, niin saa oikeasti osallistettua paljon. Joo, sehän on todella tärkeä. Siis se työntekijä saa sit itse enemmän niinku kiksei myös, että hei, kato, mun materiaali jaetaan. Just näin. Tai vaikka se ei olisi itse tuottava, mutta se löytämään. Mm-hmm. Että jos se löytää vaikka jonkun tutkimuksen ja katsoo, että hei, tää tukee meidän brändiä hyvin. Mm-hmm. Niin jos se ehdottaa sitä sit niinku kaikille kollegoille myös jaettavaksi, niin nehän saa siitä niinku itselleenkin sellainen, että kato, että mun vaikutusvaltaisuus tässä nousi. Mm-hmm. Että mä pystyn vaikuttaa siihen, mitä meidän niinku mun kollegatkin viestii. Ihan totta. Hei, otetaan tähän loppuun vielä lyhyesti, niin semmoinen firma, jossa tätä ei vielä ole. Joo. Mitä olisi sulta vinkkejä, millä tavalla yritys saisi viestinnässä markkinoinnissa niin leveämmät hartiat käyttöön ja saisi osallistuttua koko porukan? Mitä pitäisi tehdä? No siis ensinnäkin se vaatii, että on kumminkin laadukas sisältö. Joo. Eli se pitää olla niin kuin kunnossa ennen kuin lähtee työntekijärehtelyyteen. Mutta jos sellainen sisältö löytyy, sen ei tarvitse olla kaikki omaa sisältöä, voi myös olla ulkopuolista. Jep. Niin sitten toisena osana niin tärkeää, että työntekijät haluaa toimia edustajina. Mm-hmm. Eli sitten se panostaa siihen yrityskulttuuriin ja saada ne toimimaan. Mm-hmm. Tosin työntekijälähettelysohjelma voi myös itse asiassa auttaa sen kanssa. Että silloin kun ne ymmärtää sun brändiä paremmin, ymmärtää sitä viestiä, saa osallistua siihen, niin samalla niiden sitoumus siihen työnantajaan nousee. Sen jälkeen se itse jalkauttaminen, niin se on aina haastavin osa. Että siinä pitää ottaa, paras on se, että sekä johdossa että ihan niin kuin alimmiltakin tasolta, niin löydetään pari championia sille ohjelmalle. Ja sitten lanseerataan se ohjelma sinne sisäisesti. Mm-hmm. Ja sen ensisijainen tarkoitus pitäisi olla auttaa omia työntekijöitä kasvattamaan omaa vaikutusvaltaa verkostoissaan. Ja se lopputulos on myös se, että yritys saa todella suurta etua. Että jos tähän viimeisenä nyt katsotaan vaikka yksi esimerkki, niin Ernst & Young EU lähti Nordic-tasolla tähän liikkeelle, niin heidän 6000 työntekijästä 3000 lähti heti mukaan. Okay. Ja yritys onnistui auttaa heidän omia työntekijöitä brändäämään itsensä alan ekspertteinä ja samalla saattoi tavoittaa 20 miljoonaa ihmistä vuoden aikana. Että se oli win-win silloin. Kyllä. Se jalkauttaminen on tärkein osa. Siinä pitää olla sekä johto mukana, mutta myös katsoa, että työntekijä otetaan vahvasti huomioon. Lämmin kiitos. Ihan mahtavia pointteja. Mukava, että pääsit paikalle. Yes. Toivottavasti saat jetlagin pian ohi. Joo, eiköhän tämä tästä. Kyllä. Kiitoksia. Yes, kiitos.